Moikka! Terveisiä täältä Joutsijärveltä, Ulvilasta, Porin läheltä. Tänään on lokakuun 17. päivä ja me tultiin tänne nyt viikonloppuretkelle. Meillä olisi tarkoituksena kiertää tää Joutsijärvi ympäri. Tästä tulee yhteensä matkaa semmoset 30 kilsaa. Tänään meillä olisi tarkoituksena kävellä puolet tästä matkasta suunnilleen tonne Sisälmystönlahteen, missä on autiotupa. Me lähdettiin tosta Tammesta ja käveltiin nyt semmoset 4 kilsaa tohon kirkkosuuntiin. Siellä oli aika hauska, kun oli tommonen lossisysteemi. Et ensin mentiin semmosella lossilautalla yli pienelle saarelle ja sitten oli pieni silta sen jälkeen. Ja tämän jälkeen sitten oli toinen lossi, mikä oli taas semmonen soutuvene-systeemi. Se oli aika jännä kulkupeli. Mutta nyt ollaan tosiaan menossa sinne Sisälmystönlahteen päin ja tässä ei ole enää montaa kilsaa matkaa, niin ollaan varmaan ennen pimeän tuloa perillä. Mutta ei muuta kuin tervetuloa mukaan reissuun. Tämmönen paikka tää Sisälmystönlahti. Täällä on tosi kivikkoista. Ja tuolla ylhäällä on toi autiotupa, mutta siellä on nyt porukkaa, niin no sinne nyt ei viitti mennä. Meillä on kyllä teltta mukana, että aikomus olisi kyllä nyt nukkua teltassa, mutta pitää vaan löytää se telttapaikka jostain. Joku vähän tasaisempi. Tässä on tällainen leveä laituri tässä rannan tuntumassa, niin ajateltiin, että jos koitettaisiin laittaa teltta tähän, kun ei tässä oikein ole ympärillä mitään semmoista tasasta paikkaa, mihin sais muuten kuin tämä. Kokeillaan. Tässä on ainakin hyvä näköala. Tästähän tuli aika hyvä. Saatiin teltta tukevasti paikalleen tohon, mutta sitten pitää vaan olla tosi varovainen, kun tulee teltasta ulos, ettei jalka tipahda tuolta kolosesta. Muuten on kyllä hyvä.
Mä siirsin sun tikun tohon, niin pysyy selvillä kumpi on kumma. Tän illan ateriana meillä olisi cocktailtikuilla paistettui halloumjuustoi, kasvisnakkei, kasvispullia ja kasviksi. Nyt on paljon kasviksia. Huomenta. Viime yönä nukuttiin ihan hyvin ja no aamulla oli sit vähän taas katkonaista, kun oli aikamoista mekkalaa tuossa aamusella. Tässä laiturilla oli ihan nukahtaa, kun sai kuunnella tota vedenliplatusta ihan tuossa alapuolella, mutta joskus tosi varhain aamulla sitten heräsi tohon, kun nuo joutsenet piti ihan kauheata mekkalaa tuossa järvellä ja sitten lopulta vähän myöhemmin aamulla heräsi, kun kuikat oli isossa parvessa ja polskutteli menemään tässä järvellä. Siinä oli aika kova meteli. Mutta tää oli kyllä kiva paikka nukkuu. Toimii yllättävän hyvin täällä meidän laiturisysteemi. Tossa on Mika on laittanut keppejä noista, mihin laitetaan maakiilat, ja ne kepit on nyt tossa noiden lautojen rakosissa tuossa alapuolella, niin pitää hyvin pystyssä telttaa. Toimii. Tuossa kun äsken oltiin aamupalalla vielä, niin tuossa nuotiolla, niin tuolla ilmeisesti oli noi Teeren soidinmenot tossa. Tuossa on tommonen niinku vähän soistunut niemi tuossa edessä, niin sieltä kuuluu semmoista Teeren puplutusta. Ja hauskan kuulosta. Nyt ei kai sitten muuta kuin hampaiden pesut ja tavarat pakettiin ja menoksi. Makuupussin voisin pakata. Täällä pakata. Voin pakata sen täällä. Joo, jos haluat pakata sieltä. Tämmönen muuten on tää tupa. Tässä oli vähän sotkusta, kun noi viime yön kävijät lähti. Siivottiin niitten jälkiä tossa ja oli jättänyt paikkoja pikkusen mullin malliin ja
No täällä on kyllä näitä roskapönttöjä, mutta ne oli laittanut omia roskiaan tonne, mikä nyt on ehkä pikkusen kyseenalaista. Se olisi aina parempi kantaa omat roskansa pois. No, tällaisia lähellä sivistystä olevat autiotuvat usein on, kun on niin paljon kävijöitä. Vähän kaikenlaista kulkijaa aina. Mutta meidän matka jatkuu nyt. Täällä on mahjaavaa vähän touhunnut. Nää on kyllä aika vanhoja nämä jäljet. Ollut jo pitemmän aikaa. Hurjan näköistä. Tosi aika isoja puunrunkoja saanut järsittyä. Onne ahkeria. Wow! Ah. Nämä pitkospuut on ihan superliukkaat. Tää kulkee varovasti. Tää järven ympärysreitti ei ole mikään ihan helpoimmasta päästä, kun tää on aika kapea tää polku. Ja sitten täällä on tosi paljon näitä kiviä tässä matkalla. No nyt just ei oo, mutta suurimmaksi osaksi matkaa on aika semmoista puikkilehtimistä ja sitten on noita liukkaita pitkospuita, niin pitää katsoa mihin astuu. Yes. Tästä reitistä tuli tosi kiva, kun saadaan kävellä tässä ihan järven rannassa. Jotenkin maisemat muuttu kivemmiksi. Tossa ennen taukopaikkaa oli aika paljon semmoista talousmetsää, mutta nyt on kyllä hienoa. Kello on nyt 6 ja enää olisi 2 kilsaa tonne maaliin eli Tammeen. Saa nähdä keretäänkö ennen pimeätä, kun 7 rupeaa olemaan jo ihan pilkkupimeätä. No, tässä on tunti aikaa vielä. Eiköhän me keretä.
On kyllä hurjan kokoinen silta. Mutta tää on tosi liukas. Joutuu ottaa täältä kaiteesta kiinni. Ihan niinku sulla olisi luistimet jalassa. Jep. Ei oo hirveästi pitoa. Nyt rupeaa tuntumaan jo jaloissa, että on tullut käveltyä. Ollaanhan tässä jo suunnilleen 7 tuntia käveltykin. Ihan kohta ollaan perillä. Päästiin perille auton luokse ja auto on ihan jäässä. Täällä on ilmeisesti pakkasta, vaikka se ei siltä nyt tunnu. Tuli niin lämmin tossa kävellessä. Vautsi. Käydään vielä katsomassa karttaa. Näkee, että missä ollaan kuljettu. Täältä löytyy infopiste, jossa on kartta. Vau, tää palasee tosi hyvin. Auton valot. Tässä on tosiaan Joutsijärvi. Me ollaan nyt tossa. Me eilen lähdettiin kävelemään täältä. Tosta lossilla yli silta ja toisella lossilla yli. Sitten tuolla oltiin yötä ja tänään käveltiin koko matka takas tonne. Aikamoinen reissu. Tossa olikin vähän enemmän kilometrejä tossa tämän päivän etapilla kuin tuossa edellisen päivän etapilla. Pitempi matka. Nyt on kyllä tullut kovasti käveltyä. Oli kyllä kivaa. No mutta nyt olisi aika lopetella video tähän. Ja kiitos kun katsoit videon tänne asti. Oli taas kiva reissu syksyisissä merkeissä ja saa nähdä mitä seuraavalla kerralla taas keksitään. Kiitos. Moi moi! Moi moi! Moi moi! Hei!